mutta heippa, heippa kaikki siellä ruudun toisella puolella. Tervetuloa mukaan arpa.fi-ohjelmaan. Meillä on todellakin viime viikolla kollegani Kanan kanssa käynnistynyt uusi hyväntekeväisyyskampanja, eli Tesylle lähdetään tällä kertaa tällä viikolla sitten porukalla tekemään oikeinkin hyvä. Ja minä olen Anne-Mari Planting, olen nyt sitten juontajana tämän viikon ja oikein mukava, hauska viikko on tietystikin tiedossa, kuten aina. Kiva, kun olet löytänyt mukaan linjoille. Mutta ennen kuin lähdetään meidän tietokilpailujen pariin, niin katsotaan meidän lyhyt kampanjavideo. Lähetä viesti arpanumeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpanumeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. No niin, tulkaahan takaisin sieltä tänne studioon. Oikein paljon tervetuloa ja tervetuloa myös mukaan meidän viikon ensimmäiseen arpa.fi-ohjelmaan. Tarkoituksena on todellakin siis lähteä tukemaan Tesy ry:n tärkeää työtä. Eli eläinsuojeluyhdistys on tällä kertaa, Turun eläinsuojeluyhdistys on tällä kertaa meidän hyväntekeväisyyskohteena. Eli erityisesti nyt, jos sinulle eläinten asiat on lähellä sydäntä, niin olet löytänyt oikealle kanavalle. Nimittäin tänään me lähdetään heitä tukemaan. Mutta se, miten se homma sitten toimii, niin siihen tarvitset sitten puhelimen, eli sieltä sitten kotisohvalta käsiin tai kenties olet kesälomalla kesämökillä, niin kunhan sulla on siellä puhelin lähettyvillä, niin se riittää. Erittäin helppo tapa lähteä tukemaan tärkeää asiaa, eli siitä vaan sitten rimpauttelemaan ruudussa näkyvään numeroon 0600 03002. 0600 03002. Eli meillä on uusi numero nyt täällä Tesy-kampanjan kanssa, eli jos sulla on siellä nyt joku vanha numero tallennettuna arpa.fi-ohjelmaan, niin pistäpä se nyt toistaiseksi ainakin pois käytöstä, lisää sinne uusi numero, eli huomioi uusi numero. Ja siihen kun tosiaan soitat, niin yksi puhelu on aina yksi hyväntekeväisyysarpa. Ja totta kai joka ikinen puhelu, eli näin ole joka ikinen arpa, tukee sitä Tesyn tärkeää työtä. Mutta koska me ollaan täällä suorassa lähetyksessä, meillä on tietysti tulossa myöskin jännittäviä tietokilpailuja, niin tietenkin meidän arvan ostaneilla henkilöillä on mahdollisuus päästä myöskin tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastauksiaan sitten meidän tietokilpailun tehtäviin. Mikäli sikäli saan oikeita vastauksia, niin täältä lähtee sitten lahjakorttibotteja. Mitä sanotte tuotanto? Laitetaanko pidemmittä puheitta meidän tietokilpailut käyntiin ja katsotaan, mitä meillä on tänään viikon ensimmäisenä tietokilpailuna tiedossa. Ahaa, katsotaas. Lähdetään etsimään siis suomalaisia kaupunkeja. Näin ollen, jos löydät tuolta täältä ruudukosta nyt yhden suomalaisen kaupungin, niin kannattaa olla pikaa mukana, nimittäin sen voi luvata, että tämä on ehkä meidän tämän lähetyksen helpoin. Helpoin tehtävä, nimittäin mitä pidemmälle lähetystä mennään, niin sitä haastavampaa suuntaan myöskin tietokilpailut käy. Eli niin sanotusti, sanotaanko, että lämmittelykierros. Lämmittelykierros ja lähde etsimään sieltä siis jotain suomalaista kaupunkia. Ja heti kun sen sieltä löydät, soita numeroon 0600 03002. Arvanostaneita henkilöitä tullaan yhdistämään lähetykseen ja heidät yhdistetään sattumanvaraisessa järjestyksessä. Eli nyt tarvitaan tietoa, taitoa sekä totta kai myöskin tuuria, jotta olet tämä henkilö, joka yhdistetään lähetykseen. Ja tuolla puhelulla, kun puhutaan arpajaisista, niin sehän on hyväntekeväisyysarpa, joten sillä saattaa tulla myöskin mukavia arpajaisvoittoja, joista osaa pääset sitten ihastelemaan tässä meidän alakulman laatikossa. Siellä aina meidän osa arpajaisvoitoista pyörii ja joku näistähän saattaa sieltä napsahtaa sitten sinunkin kohdallesi. Eli saat heti tietää siellä linjalla, onko sinun arpasi, sinun puhelusi tuonut sinulle jonkunlaisen arpajaisvoiton. Ja totta kai sitten meillä on tämä tietokilpailu, se on sitten ihan erillinen homma ja se on tarkoitettu arvanostaneille henkilöille ja mielelläni täältä lähden jakamaan upeita lahjakorttipotteja. Ja kuten sanottu, ensimmäinen tietokilpailu on ruudussa. Sieltä tuotantokin korvanappini muistutteli, että tosiaan tämä on varmastikin se helpoin. Sanoivat, että katsotaan miten käy. Arvanostanut henkilö nimittäin on jo linjalla. Moikka, kuka siellä? No Jukka, täällä. Miten mukava kuulla. Mitäpä kuuluu?
Ihan hyvä kuuluu. Hyvä. No oikein mukavaa. On ollut aika jännät paikat tässä. Mä kohta kerron lisää. Mutta katsotaan, miten käy tietokisan kanssa. Eli minkä kaupungin olet löytänyt? Imatra. Imatra. Mä en itse sitä kieltämättä nähnyt, mutta nyt panään ja se meni oikein. Kyllä, kyllä. Hyvä Jukka. Kymppi lähti sinne. Sitten mennään eteenpäin. Oi, onpa hyvät värit. Kattokaa. Tämmönen sinivalkoinen. Mä oon hakenut itsekin tänään tämmöstä sinivalkoista teemaa. Teemaa tässä näin ja kuten sanottu, niin vähän inspiroiduin viime perjantaista. Me ollaan oltu minun podcast-kollegani kanssa ja entisen matkaopas-kollegan Anna-Kaisan kanssa viime perjantaina, kuulkaa, Huomenta Suomen vieraina puhumassa vähän matkailumogista ja matkailusta siellä ihanan Sahin Doakun kanssa, eli hän oli meidän toimittaja siinä. Mm. Eli tämän takia sanoin tuossa Jukka sullekin, että jännät paikat on ollut, mutta oikein ihanaa, meni tosi kivasti ja onhan se aina jännittävää, kun on suora lähetys. Ja no, mullahan näitä suoria lähetyksiä on tässä joka viikko tai no, joka toinen viikko, mutta kuitenkin vähän erilainen tilanne, päästiin juttelemaan matkailusta, niin joo, se on kyllä siis, jos joku nyt sieltä intoutuu ja haluaa nähdä tuon haastattelun, niin se on katsomosta katseltavana ja meidän osuus tulee siinä 9.15. Mm. Niin siitä, mulla oli tää sama asu sielläkin itse asiassa päällä, niin innostuin ja inspiroiduin. Mutta nyt takaisin tietokilpailuihin, meillä on arvannostanut henkilö linjalla. Heippa, kuka siellä? Liisa on täällä. Oi Liisa, kiva kun oot mukana. Mitä kuuluu tälleen maanantaihin? No eipä tässä kovin kummallista. Semmoista mukavaa. No niin, mutta katsotaan, lähteekö kymppi sinne. Eli suomalainen kaupunki olisi pitänyt löytää. Hanko. Hanko, ja nyt en taaskaan. No niin, mutta siellähän se on. Kyllä, kyllä. 10 euroa lähti sinne, onneksi olkoon. Hyvä, kun eihän mä tästä höpinältä niin kerkeä edes itse katsomaan näitä. Hyvä, kun te tiedätte. Erittäin loistavaa. Nyt mennään eteenpäin. Ja nyt on sitten tarkka paikka. Nimittäin kaksi kaupunkia haetaan. 15 euroa nostettiin pottiin. Kyllä. Sieltä lähti tuotantokin tänään alkuviikosta, ensimmäisestä päivästä oikein vauhilla liikenteeseen. Eli lähdetään hakemaan kahta kaupunkia. Minähän sanoin, että tässä kun pikkuhiljaa edetään meidän lähetystä, niin vaikeampaan ja vaikeampaan suuntaan sitten totta kai mennään. Ja kappas, meillä on nyt näin nopeasti siellä arvanostanut henkilölinjalla. Moikka, kuka siellä? No tytti täällä. Terve tytti, ihana kun oot mukana. Mitä kuuluu? No ihan hyvä kuuluu, kun ilmakin rupeaa paranemaan. No eikö niin? Just näin. Mä oon kyllä ihan samoilla linjoilla. Kuulepa, sä pääsit aika nopeasti nyt läpi tänne lähetykseen. Niin joko kerkäsit kaksi kaupunkia? Kerkäsitkö jo kahta kaupunkia löytää? Ai siellä on kaksi. Joo. Yhden mä löysin. No niin, hyvä. Mikä se yksi on? Se on Loimaa. Hyvä. Ja sitten toinen vielä, niin otetaan sulle vähän aikaa. Mä voin laskea vaikka kolmeen, niin saat vielä etsiä, kun hypättiin näin nopeasti eteenpäin. Eli yksi. Joo. Mäkin tuun ihan kurkkimaan tähän taas tuttuun tapaani. En sano Ylöjärveä, kun se on ilman ööpisteitä. Joo. Hei, totta. Hyvä. Hyvä huomio. Onko mulla tuolla ovet auki? Kaksi. Tuleeko mieleen, mikä siellä voisi olla? No nyt mulla on kyllä huono tuuri. Yleensä mä heti nähnyt, mutta sit kun tulee näin, että jo saanut vapaasti valmentautua. Sepä se. Tää on just se paha paikka aina, jos pääsee tosi nopeasti. No toisaalta se on ihan kiva välikeksiinkin. Kyllä. Nyt tulisi kolmas hetki. Tuleeko vastaus? Joku arvaus. Nyt ei kyllä tule vastausta. Nyt ei tule tällä kertaa. Okei, ei haittaa. Ihana, kun olit kuitenkin. Hei, mikä siellä olisi ollut? Vaasa. Niin, mutta kun se oli just tolleen niin kuin väärin päin, niin toi on vaikea löytää. Okei, tässä täytyy olla nyt todella tarkkana. Eli kuten näemme, niin 4 lukusuuntaa on olemassa. Sä voit löytää sieltä, mikä siellä vilahtelee. Nyt tulee. Väärä vastaus. Joo, se on oikein siellä jo tuotanto hädissä. Nyt Anne-Mari riittää. Sä olit siellä ruudussa jo 3 minuuttia ulos. Ei sentään. Vielä ei päätetä. Me ollaan vasta päästy vähän vauhtiin ja katsotaan, miten meille käy.
Eli 4 lukusuuntaa, ota ne huomioon. Nyt sä pystyt löytämään niitä kaupunkeja tuolta lukemalla ylhäältä alas. Myös alhaalta ylös. Ja arvanostanut henkilö on linjalla. Hei, kuka siellä? No hei. Kuka siellä olika? Aimo. No hei Raimo, kiva kun oot mukana. Mitäs maanantaihin kuuluu? No, eipä tässä sen kummempaa. Ei kummempia. Kiva, kun olette löytänyt linjoille. Ja nyt olisi sitten tiukka paikka. Aika nopeasti nimittäin tulit myöskin linjoille. Ja 2 kaupunkia siellä nyt olisi. Joo, kun olisi vaan kerinyt katsellakaan niitä. Niin, sanoppa. Tulit niin nopeasti. Niin otetaan taas se sama. Saat hetken aikaa miettiä. Mä voin laskea täältä 3 hetkeä. Niin katsotaan, miten käy. Eli 1. Joo, olisi vaan kerinyt katsellakaan. Niin, sanoppa. Niin otetaan taas se sama, katsotaan vaan miettiä, me ollaan sitten 3 hetkeä. Katsotaan, miten tapahtuu. Okei, hyvä. 2. Vielä yksi. Ai että, tää menikin jännäksi. Okei, 2. Tuleeko sieltä? Vielä viimeinen mahdollisuus. Niin meni. Mikä se oli? Tuleeko sieltä? Ja sieltä tuotanto alkaa jo hoputtelee. 3. Tuleeko vastausta? Ei tuu. Mikä se olisi ollut? Hei Ulvilan, sä sait Savonlinna. Aivan. Nyt nämä on kyllä tuotanto aika haasteellisia, kun te laitatte just tolleen, niin kuin mikä on se mun mielestä vaikein suunta löytää. Just tolleen alhaalta ylös esimerkiksi. Okei, nostetaan pottia 20. Mutta tiedättekö mitä? Me haetaan myöskin 3 kaupunkia, eli nyt ei riitä enää 2 kaupunkia. Eli jälleen kerran mennään vaikeampaan suuntaan. Ai että, mikä maanantai-aloitus. Ei olekaan ihan helppo. Ei olekaan ihan helppo, vai onko tässä taas tämä kuuluisa maanantainen väsymys? Eikö niin? No niin, katsotaan, mitä käy. Arvo nostanut henkilö on linjalla. Heippa, kuka siellä? No Jukka täällä. No niin, terve. Tässä ongelmia. Joo, tässä on. Oi, anna tulla saman tien, katsotaan mitä käy. Akaa, Nokia ja Hamina. Ai että, sieltä tulee joku apteekin hyllyltä. Ei, menikö se joku väärin? Nokia, Hamina, ei. Siellä olisi ollut... Akaa. Kaarina. Onko Akaa? No kyllähän siinä periaatteessa on Akaa. Tulee. Tossahan on, kattokas tuotanto. Siitä Kaarinasta, niin haluat vasemmalle. A-K-A-A. On. Kyllä siinä on Akaa. No niin, juu, kyllähän se hyväksytään totta kai 20. Hyvä Jukka. Täällä saa kuule olla tarkkana. En minä vaan Jukka tai joku muu. Hei, tosi hyvin hoksattu. Totta kai, tuotanto ei ollut siellä varmaan huomannutkaan, että siellä periaatteessa pari kaupunkia pystyi siitä yhdestä rivistä tekemään, mutta sehän hyväksytään, jos se siellä on. Näin on asian laita. Ja eteenpäin mennään. Löydä 3 suomalaista kaupunkia. 3 kaupunkia on haussa jälleen kerran, jos saat hyvä tuntemaan, tietämään suomalaisia kaupunkeja. Nyt on se hetki, kun kannattaa sitä tietoa lähteä tänne päin tuomaan ja samalla tekemään hyvää. Ja 20€ lahjakortti potissa ja kappas, siellä on jo arvonnostanut henkilökin linjalla. Moikka, kuka siellä? No täällä on Pirjo, moi. Tuli kyllä nyt. No niin tulikin, kun minäkin tässä vasta niinku lämmittelen, en ole kerennyt edes katsomaan koko ruudukkoa, niin sinä oot jo linjoilla, mutta kokeillaan. Katsotaan, mitä tulee. Kartana olisi ainakin yksi. Oho, jes, hyvä. 3 suomalaista kaupunkia, joo. Mä voin laskea täältä taas aikaa. Elikkä 1. Kauhava. Okei. Okay. Hyvin tulee. 2. Oi hyvänen aika. Oi, tää onkin menikin hankalaksi. Ei oo kyllä nyt ihan helppo. Oulu. Tuliko? Tarkistetaan. Mitä ne oli?
Oulu, Parkano ja Kauhava. Joo, eikö näin tullut oikein? Okay. Kyllä, joo. Kyllä. 20 euroa lahjakortti ja joo, täytyy ihan tarkistaa, että eikö näin ollutkin? Kyllä. Oi, arvatkaa mitä tuotanto sanoo nyt mulle korvaan. Sanoivat, että nyt mennään vaikeeseen. Joo. Ja näinhän mä nyt sen näen. He sanoivat, että vaikeeseen mennään, joten nyt nostetaan pottia. Laitetaanko satanen kuule? Peräti satanen. Juu, se on minimi, millä minä tätä lähden nyt sitten tämmöisenä maanantaina setvimään. Ja kuten varmaan siellä jo huomasit, että minkä takia se on hankala, niin sehän on sen takia, että me lähdetään hakemaan 5 suomalaista kaupunkia. Tää on todellinen haaste. Ja se haaste on sinulle. Ei riitä 4 kaupunkia, ei riitä 3 kaupunkia, 2 ja 1, pois kaikki tämmöiset. Nyt me tarvitaan 5 suomalaista kaupunkia. Kyllä. Pysytään siis Suomen maassa. Ja kaupungeissa. Eli älä lähde edes etsimään. Miettimään mitä kuntia, kyliä ja kaupungin osia, vaan nimenomaan kaupunkeja. Ja 5 kappaletta, joo, nyt se on totta. Se on nyt totta. Me ollaan tässä tänään maanantaina, vaikka meillä on aika haasteellisia mun mielestä ollut nämä niin sanotusti tuotannon helpommat tehtävät, niin minun mielestä ne on kyllä ollut suhteellisen haastavia nekin. Se on tää maanantai tämmönen, joten nyt käännetään tämäkin sellaiseen suuntaan, että saadaan upea 100 euroa jaettua. Eli meillä on tähän mennessä meidän maanantain lähetyksen haasteellisin tehtävä. Se toimii niin, että täältä ruudukosta sun täytyy lähteä etsimään siis 5 suomalaista kaupunkia. Muista, että 4 lukusuuntaa on olemassa, eli sä voit löytää niitä kaupunkeja sieltä, kun lähdet etsimään rivi riviltä. Ylhäältä alas, alhaalta ylös, myös oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. Ja kattokaa, mitä tuolla alakulmassa justiin tapahtuu. Huomasitteko? Potti on tuplattu. Mm-hmm. Sieltä laitto tuotanto suoraan kyselemättä, minun täällä valittamatta, vaatimatta, laittavat sinne tuplapotin nyt, eli 200 euroa lahjakorttipotissa. Kyllä, joo, okei, no nyt he sanovatkin joo, koska se on tosi vaikea, niin he halus laittaa. Kyllä se minulle käy, kyllä. Kuulkaa, laittakaa mielin määrin vaan pottia ylöspäin, sehän ei varmastikaan meitä haittaa. Mutta, jotta voisit voittaa sen 200 euroa, niin silloin täytyy tietää 5 suomalaista kaupunkia, jotka on piilotettu siis tänne. Se me tietää varmaksi. Täällä on 5 kaupunkia. Tuotanto sen minulle juuri varmisti. He varmaan tiesivät tossa, että varmaan kohta mä yritän itsekin löytää ja sit yleensä nämä aika vaikeita, niin en löydä ja sit mä alan epäilemään heitä. Niin he nyt jo varmisteli tätä tilannetta ja sanoivat, että se on varmaa, että siellä on 5 kaupunkia. Eli tilanne on nyt se. Mä en jaksa tämän kanssa sitten odotella ikuisuuksiin. Toi on mukava, kun saadaan paljon arvaostaneita linjoille ja saadaan sitten vastauksia. Eli nyt jos sä oot ne löytänyt ne 5 kaupunkia, äkkiä mukaan. Joku, joka on erittäin hyvä tämän tyyppisissä tehtävissä. Tässä vaaditaan nyt, no, totta kai Suomen kaupunkituntemusta, sen lisäksi myös hahmotuskykyä, kenties varmaan vähän malttia. Maltti on valttia, kyllä. Ja sitten keskittyminen, kyllä. Siinä on aika hyvä, jos sä tunnistat itsesi nyt näistä taidoista, niin annappa tälle mahdollisuus. Kokeilepa vaikka. Löytyisikö sieltä edes nyt alkujaa, jos lähdetään ihan alusta liikenteeseen, niin 1 haetaan. Heti kun sen löydät, 2, 3, 4, 5, 5 on se, mikä tarvitaan.
Ja jos yhtään helpottaa, niin voihan sitä laittaa vähän paperille ylös sitä mukaan, kun niitä löydät. Ja arvatkaa mitä nyt. Minä haluan myös nostaa pottia. Ahaa, 50 euroa. Oisin mä vähän enemmän voinut ottaa, mutta 250 on erittäin hyvä. On hyvä potti, kyllä kyllä. 250 euroa on lahjakortti potissa. Tehtävä on totta kai erittäin haastava. Tähän me ollaan nyt menty. Jos olit ihan alusta alkaen mukana, niin lähdettiin hakemaan 1, 2, 3 ja sitten tuli tämä. 5. Kyllä, kyllä. 5 kaupunkia. 4 ei riitä, 3 ei riitä. Eli nyt mä toivon, että joku pystyy tämän ratkaisemaan, vai toinen vaihtoehto on se, että tää on kerta kaikkiaan liian haastava nyt tähän maanantaihin viikon alkuun, ja sit me voitais vaihtaa helpompaa. Tää on se mun toive monesti. Onko tää liian vaikea? Ootteko te tuotanto testannut näitä itse? Koska mähän en halua päättää tätä tehtävää ilman voittajaa, en tietenkään, kun meillä on noin mukava toi pottikin tuossa. Mutta toisaalta enpä tässä jaksaisi tämänkään äärellä sitten ikuisesti vatvoa. Eli nyt jos sulla on suinkin siellä tietoa, eli 5 kaupunkia, niin äkkiä mukaan. 0600 03002. Meidän uusi arpa-linjanumero. 5 kaupunkia haetaan. Mä luulen, että tämä 5 on vähän liikaa. Sitä mä tässä itse asiassa vähän nyt kyseenalaistan tuotannon toiminnassa. Nyt ne on siellä taas ihan, että mitä se taas? No kato, kun meillä oli 3. Sitten me hypättiin 5 siitä. Niin missä se 4 siitä välistä? Olisiko teillä jotain sellaista siellä kansioissanne? Joku helpompi. Joku vaikka 4. Ai ei. No sitten potti ylös. Ei auta. Jommin kummi. Ja sieltä tulee 300 euroa lahjakortti potissa. Älä luovuta nyt. Tää on erittäin haastava, se me tiedetään, mutta älä luovuta. Tää tietokilpailu on nyt sitten parhaille pelaajille tarkoitettu. Näin mä luulen, joo. 5 kaupunkia. Vai eikö mahista? Eikö meillä ole mahdollisuutta saada vastausta? Edes yksi arvonnostanut henkilö, jolla olisi kaikki 5 kaupunkia tiedossa. Nimittäin hetkisen päästä, niin ei se auta muu kuin mennä sitten takaisin noihin helpompiin. Oletko löytänyt 5 suomalaista kaupunkia? Kato vielä kerran sitä ruudukkoa. Voi olla, että siellä nyt on joku... Niin, tai aika monikin katsonut eka, että mitäs tässä tapahtuu. Ai että 5 kaupunkia. Että siellä on ihan hirveä määrä kirjaimia, tosi monta kaupunkia. Ja sitten oot lähtenyt puuhailemaan jotain muuta. Katson, ei, en mä tohon pysty. Lähden keittelemään lisää kahvia tai jotain. Mut yritä vielä kerran. Kokeile vielä kerran, koska mä en halua päättää tätä tietokilpailua ilman voittajaa. Meillä on tämän päivän upein potti jaossa 300 euroa. 300 euron arvoinen lahjakortti. Koska sitten jos me joudutaan tää vaihtamaan, niin kyllä, me ei voida jakaa 300 euroa. Se on totta. Koska jos mä laitan tähän nyt jonkun helpomman tehtävän, jos mä saan tuotannon siihen suostuteltua, niin eihän he voi tarjota. Oho! 350! 350 euroa. On lahjakortti potissa. Ja kyllä vaan, se on totta. Mikäli me joudutaan vaihtamaan helpompaa tehtävään, niin se potti ei voi olla noin hyvä.
Eli sen takia mä suosittelen, että yritä vielä kerran. Mitä jos sä löytäsitkin ne 5 kaupunkia, jota haetaan? Muista, että olemassa on 4 lukusuuntaa. Hyödynnä kaikki. Vaikkapa sitten rivi kerrallaan. Käy läpi rivi kerrallaan noi lukusuunnat. Elikkä ylhäältä alas, alhaalta ylös, vasemmalta oikealle ja myöskin oikealta vasemmalle. Jos sä lähdet yksi rivi kerrallaan niitä lukemaan, niin ihan varmasti sieltä pystyt löytämään niitä. Toivottavasti 5. Nimittäin sitten, kun sulla on 5, niin sitten on se hetki lähteä mukaan tukemaan tärkeää asiaa ja samalla totta kai myöskin sitten havittelemaan 350, tai tiedätkö mitä, sanotaan 400 euroa. Minä haluan, että se olisi 400. Laitetaan se 400 siihen. Paljon mukavampi, tasaisempi summa, 400 euroa lahjakorttina. Mutta mä alan vähän epäilemään, että saattaapi olla minun viimeinen tarjous. Nimittäin eipä tässä turhaa kannata ihmetellä, jos vastausta ei saa. Toki mä en haluaisi lopettaa tätä ilman voittajaa, nimittäin 400 on niin hyvä, ai että. Ei me voida aloittaa viikkoa silleen, että 400 jää jakamatta. Koska jos tää tehtävä nyt vaihtaa johonkin helpompaa. Niin mä tiedän, tuotanto muistutteli jälleen, niin ei voida tarjota samaa pottia, ei tietenkään. Miten musta tuntuu nyt, että me ollaan nyt aikamoisessa pattitilanteessa tässä? Tietokilpailun vaikeustaso on haastava. Mä pahoin pelkään, että siellä on nyt joku tai useita, jotka on luovuttanut. Mitäs mieltä oot? Pitäisikö mun kuitenkin nyt vaatia tuotantoa vaihtamaan tää johonkin helpompaan? Koska tuotanto, suoraan sanottuna, aika selväähän tää nyt on, että tää on liian vaikea. Ei me tulla tähän saamaan voittajaa. Mä luulen, että tää on monimutkainen. Ei tää sovi tälleen maanantai-aamupäivää. Ei. Ei tässä ole mitään järkeä tässä odotella. Eli jos te voisitte siellä tuotannon puolella nyt alkaa valmistelemaan jotain vähän helpompaa. Mä tiedän, että teillä on siellä kyllä niitä helpompiakin. Koska kyllähän te nyt näette. Ei ole järkeä tässä seisoskella ihmetellä, että mitä täällä tapahtuu, kun vastausta ei saada. Aha. Ei halua vaihtaa. No sitten mä sanon, että pottia ylöspäin. Juu. 450 euroa. Ei tässä ole muuta vaihtoehtoa. Kiitos. Kiitos tästä potikorotuksesta. 450 euroa lahjakortissa. Erittäin hyvä potti. Toki mä alan olemaan vähän epätoivoisena täällä, koska musta tuntuu, että tää itse tehtävä on tällä kertaa turhan vaikea. Varsinkin tälleen maanantai. Mulla ainakin maanantaisi itsellä vähän semmoista niinku maanantain väsymystä tai sellaista, että ei välttämättä ole ihan hoksottimet terävimmillään, niin senkin vuoksi siellä voi olla joku muukin, jolla on tämä sama tilanne, että maanantain vielä vähän väsyttää. Ja ei ole vielä tietenkään päässyt siihen viikkoon kiinni ja näin, niin sitten nämä tulee täältä ja laittaa tämmöisen haasteen. Voi voi teidän kanssanne. Pitäisikö munkin yrittää? Kun mä tässä paasaan, että on vaikea, mutta en mä ole kyllä kauheasti yrittänytkään. Mä kokeilen. Yksi on ainakin tosi helppo, mä sain heti. Okei. Mut siis jos mä nyt yhden löysin, 5 me tarvitaan. Eipä se auta, että yksi on helppo tuotanto. En mä löydy tosta edes tokaa.
Mitä? Hetkinen! Kyllä 5 on liikaa, siis herranen aika sentään. Tuotanto... Ootteko tosissaan, että 5? Ei. Laitetaan 500 € pottiin. Joo. Ja mä voin suoraan nyt myöntää, että tää ei nyt mene omaan suosikkitietokilpailujen joukkoon. Oho. Tää ei mene nyt yhtään suosikkien joukkoon. Voisin sanoa, että tää menisi jopa sitten sinne ei-suosikkien joukkoon. Niin, tuotanto. Varsinkin tälle maanantaina. 500 € on kyllä erittäin loistava potti. Aikaa ei ole nyt hukattavaksi. Tämä on erittäin haastava, mutta mä toivon, että me saadaan tämä ratkaistua aika nopeasti, koska itsehän en tästä nyt ainakaan enää tykkää. Kyllä mä vähän epäilen, että 5 tosta ees pystyy löytämään. Koska siis 5hän meidän pitää löytää. Kyllä, kyllä. Ei ole mitään tarjousta. Ei ole mitään diiliä. 5 täytyy löytää. Mä oon löytänyt 1. 1! Mä kokeilen vielä kerran. Hei. Löysin toisen. Nyt mulla on 2. On siellä nyt aivan varmasti. 2 mä oon 100-prosenttisen varma. Koska ne mä oon löytänyt kyllä vaan. Mutta kieltämättä mä nyt vähän ihmettelen, että kuka on onnistunut löytämään 5. 2 mä oon nyt löytänyt itse. Ei. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei kuule. Tuotanto. Ei. Musta alkaa tuntua, että tää on nyt mahoton. Jos mä oon löytänyt 2 5, niin ei tässä ole mitään järkeä. Mä en halua tämän kanssa nyt tässä enää ihmetellä. Nyt jos siellä on vastaukset jollakin valmiina, lähde havittelemaan 500 € arvoista lahjakorttia. Se on semmoiseen nettikauppaan kuin gogift.fi. Siellä on paljon erilaisia liikkeitä, kauppoja, palveluita, mihin se voi käyttää. Eli aivan varmasti oikeinkin mukava shoppailuhetki tulossa, jos tommosen tosta voitat. Mut kyllä mä vähän epäilen nyt. Pitäisikö mä vielä kokeilla? Koska 2 mulla nyt on. Vielä 1 kerran, okei. Kokeillaan 1. Koska kieltämättä mä alkaa nyt aika paljon kiinnostaa, että missä ne on ne kaupungit? Ja että mitä kaupunkeja ne nyt on? En mä näe mitään. 2. Siis 2 kaupunkia mulla on ja pysyy. Ootteko nyt varmoja, että siinä on 5? Mitä jos tässä on taas joku virhe käynyt? Kyllähän virheitä joskus käy. Niin. No. Tuotanto sieltä vahvistaa kyllä, että kyllä siellä ne kaupungit on. Okei. Uskotaan. Mutta enää kauaa me ei tässä tätä ihmetellä. Eiks vaan? Enää kauaa ei tätä tässä ihmetellä, joten nyt sitten, jos sulla vaan suikin on siellä 5 kaupunkia tiedossa, niin sitten mukaan. Ei auta.
Viimeiset hetket. Mä tarjoan 550 euroa ja se lähtee. Hiana, tuli ihan semmonen huutokauppatunnelma. 550 ja myytyy. Oi oi. Nyt mä toivon, että me todella tää 550 eurolla saadaan ratkaistua. Jos sulla on Suomen kaupungeista tuntemusta, hyvä hahmotuskyky, kärsivällisyyttä, yritä vielä. Yritä vielä. Ja muista, että jos sulla on sinne puhelimeen tallennettu meidän edellinen ARPA-linja, numero, niin meillä on nykyään uusi. Viime viikolla tosiaan ihastuttava kollegani Kana aloitteli uutta kampanjaa Tesylle. Ja tämä on nyt sitten tämä nykyinen numero. Se kannattaa tallentaa sinne puhelimeen sitten valmiiksi, niin oot mahdollisimman nopeasti aina mukana. Ja tämän tehtävän suhteen, vaikka mä nyt tässä aika epätoivoinen oonkin, kenties oon jo itse vähän niin kuin luovuttanut tämän kanssa. Voin sanoa suoraan, ei ole ihan suosikkitehtävä tällä kertaa, joten nyt sinulla on mahdollisuus päättää tämäkin tuska. Auta nyt. Minua täällä. Ei tää muuten pääty, kun mä saan sen vastauksen. Mä voin yrittää tuotannolta kysyä, että jos he haluais vaihtaa, mitä mä itse toivoisin, että me voitais katsoa ne vastaukset nyt. Mitä sanotte? Mitäs tuotanto sanotte? Jos me vaan katsottais vastaukset, mentäis eteenpäin. Nimittäin hetken kuluttua tämän tehtävän kanssa ei oo enää vaihtoehtoja eikä mahdollisuuksia. 550 euroa lahjakorttina. Okei, mäkin löydän jotain nyt voimaa ja yritän vielä viimeisen kerran. Kaksi mä oon nyt löytänyt. Kokeillaan yhdessä. Kokeile säkin. Me tarvitaan siis täydellinen vastaus, joka tarkoittaa viittä kaupunkia. Mä oon löytänyt kaksi. Ei mene kovin hyvin. Sen suhteen nimittäin kaksi. Mä näen vaan ne samat kaksi tossa koko ajan. Kyllä tää nyt alkaa tuntua vähän mahottomalta. Kuule tuotanto. Tää on mahdoton. Mahdoton maanantai. Oisko semmonen? Se on tän maanantain meidän tällainen nimi. Mahdoton maanantai. Nostetaan pottia 600 euroon. Sen kunniaksi. Mahdoton maanantai kuulostaa kyllä toisaalta ihan hauskalta. Mä toivon, että me saatais tää ratkaistua, koska itsehän en tästä nyt enää tykkää. Eli jos sulla suinkin on siellä nyt viisi kaupunkia tiedossa, ne kannattaa totta kai aina laittaa itselle jonnekin ylös. Joo. Koska mikäli sinut yhdistetään lähetykseen antamaan vastaus, niin silloin se pitää tulla suhteellisen nopeasti. Muista, että tässä on neljä lukusuuntaa. Ylhäältä alas, alhaalta ylös, vasemmalta oikealle ja oikealta vasemmalle. Eli nyt jos siellä on joku lukusuunta, mitä et ole vielä huomannut ja hoksannut lukea, kokeile se vielä. Voi olla, että sulla on siellä vaikka neljä kaupunkia ja sä niin kuin taistelet, että löytä sen viidennen, niin muista noin neljä lukusuuntaa. Kyllä. Nyt tarvitsen yhden arvan ostaneen henkilön linjoille saman tien, mutta vain ja ainoastaan sellaisen, joka on löytänyt viisi kaupunkia. Ja nyt puhutaan Suomen kaupungista. Ei lähetä nyt mihinkään reissuun. Ei haeta ulkomaalaisia kaupunkeja, suomalaisia haetaan nimenomaan. Tai sitten tämä kerta kaikkiaan on täysin mahdoton. Mitä sanotte, jos mä yritän vielä kerran teidän kanssa? Koska mä en nyt halua jäädä tähän kahteen. Nyt mä alan täällä itse suuttumaan itselleni. Joo, nyt mä kokeilen viimeisen kerran. Tästä ei muutettu yhtään mitään. En mä voi kahteen jäädä. Thank you.
Ei ole totta. Mä löysin sen kolmannen. Ystävät hyvät, mä oon löytänyt kolme. Kolme on siellä 100-prosenttisen varmasti. Nyt tuotanto sanoi, että kyllä niitä on siellä se 5. No kiitos, kiitos. Mutta mä oon löytänyt vain kolme. Tää on aika haasteellinen. Kyllä mä sanon, tää on liian monimutkainen, varsinkin tähän nyt maanantai. Mutta katsotaan, miten käy, jos me nostan pottia. Se on nyt tai ei koskaan. Laitetaan 650 euroa siihen tarjolle. Ja nytten tarvitaan täydellinen vastaus. Eli jos oot löytänyt 5 kaupunkia, niin lähde heti mukaan. Katsotaan, miten käy. Arvan ostaminen tapahtuu puhelimen soitolla. Eli 0600 03002. Ja siihen, kun soitat, ostat yhden arvan. Totta kai arpoja voi ostaa useammankin kappaleen. Sehän aina tietenkin parantaa niitä voittomahdollisuuksia arpajaisvoittojen kuin myöskin meidän lahjakorttipotin suhteen. Ja tekee aina enemmän ja enemmän hyvää. Mutta se, mitä mä aina tykkään sanoa, on se, että yksikin arpa on aina tärkeä. Kyllä vaan. Yksikin arpa on erittäin tärkeä. Ja nyt me jännitetään, kuka arvan ostanut henkilö päättää tämän tehtävän. Koska mä toivon, että joku sen päättää ja me saadaan 5 kaupunkia, koska itse oon nyt löytänyt 3 ja mä luulen, että se taitaa nyt olla se mun henkilökohtainen ennätys tällä kertaa. Näin mä luulen, joo. Ja tää on haastava, kyllä. Nyt ei auta muu. Ja itse asiassa tähän me vähän tuossa lupailtiinkin alkulähetyksestä, että mitä pidemmälle mennään, niin sen haasteellisemmaksi tehtävät myöskin tulee. Ja tässä sitä nyt ollaan. Tämän haastavan tehtävän äärellä. Nyt haetaan 5 suomalaista kaupunkia. 1 arvan ostanut henkilö riittää, jolla on ne 5 kerrottavissa. 4 ei riitä. 3kaan ei riitä, se on se, mihin minä olen pystynyt. Joten jos sulla on ne 5, kokeile. Lähde mukaan tekemään hyvää ja havittelemaan upeaa 650 euron arvosta lahjakorttia. Niin lähtee se viikko mukavasti käyntiin, kun pääsis heti vähän kurkkimaan, että mitä mukavaa sillä 650 voisi tehdä. Sopii ihanasti kesään. Kesäinen maanantai. Arpa.fi lähetys. Toista viikkoa mennään uuden hyväntekeväisyyskampanjan kanssa, eli Tesy. Eläinsuojelutyötä tuetaan. Ja ennen kaikkea mä odotan, että joku tulee tämän ratkaisemaan. Päästäänpä tästäkin sitten eteenpäin. Koska siis suoraan sanottuna mun mielestä tämä on jo aika selkeä tilanne. Tämä on turhan vaikea. Tämä on turhan monimutkainen nyt varsinkin näin maanantaihin, mutta joo, tuotanto ei siellä haluu vaihtaa ilmeisesti, niin tällä me mennään. Hei, eiku joo, viimeinen mahdollisuus. Niinpä. Okei. Tiedätkö tuotanto, jos kerran viimeinen mahdollisuus, niin laitetaanko 700? Pistetään pääpotti 700 euroa. Erittäin hyvä tilanne. Toki aika jännittävä. Viimeinen mahdollisuus on käynnissä. Elikkä tämähän tulee päättymään. Okei. Hyvä. Viimeinen mahdollisuus voittaa 700 euron arvoinen lahjakortti. Jännittävä maanantai onkin käynnissä. Kyllä tästä vähän jännittävämpi tuli kuin mitä tuossa alun perin ajattelinkaan. Mutta tiedättekö mitä? Nyt kun tuli toi 700 ja viimeinen mahdollisuus, niin mulla tuli ihan semmoinen, että mä haluan löytää se 4. Viimeinen mahdollisuus, mä kokeilen vielä yhden kerran. Viimeinen mahdollisuus, 700 euroa, mutta mä en kerta kaikkiaan näe tuolla 4. En mä näe 4. Tuotanto. Voitaisko vaan katsoa ne vastaukset? Eiku hetkinen, ei, älkää! Älkää tuotanto, näyttäkö nyt niitä vastauksia. Mulla on idea. Tehänkö silleen? Kuunnelkaa. Tuotanto myös. Koska mä en halua nyt päättää tätä tietokilpailua.
ilmavoittajaa. Eli jos et millään pysty löytämään viittä kaupunkia, niin anna 3 tai 4. Tehdään niistäkin tarjous. Kyllä, nyt on 3 vaihtoehtoa. Nyt pitäisi jonkun tietää. 3 kaupunkia on 300 euroa, 4 kaupunkia on 500 euroa. Tämä on viimeinen tarjous. 5 kaupungista 700 euroa. Kyllä. Viimeinen tarjous on tässä. Okei, no niin. Nyt mä luulen, että me saadaan tää ratkaistua. Joo, mä oon kaikkeni tehnyt. Nää on täällä kaikkeni tehnyt. Mä oon yrittänyt löytää ne 5 kaupunkia. En onnistunut. 3 mä pystyin, joten nyt te tehdään siitäkin se tarjous. 3 on minimi, eli 300 euroa. 4 kaupunkia, 500 euroa. Ja sit kerta kaikkiaan ne 5 kaupunkia, niin upea 700. Kyllä, kyllä. Mut nyt ihan varmasti minimissään 3 me pystytään. 300 euron arvoinen lahjakortti on minimi, 700 euron arvoinen lahjakortti on maksimi. Mutta viimeinen mahdollisuus on tässä ja nyt. Eli nyt mä odotan voittajaa. Missä on voittaja? Ees 3 kaupunkia. 300 euroa, erittäin hyvä potti. 4 kaupunkia, 500 euroa. 5 kaupunkia, 700. Kyllä, se on nyt tai ei koskaan. Viimeinen tarjous, viimeinen mahdollisuus, aikaa ei ole hukattavaksi. Tässä on nyt tämä. Viimeinen mahdollisuus voittaa minkäännäköistä lahjakorttipottia. Ja missä on voittaja? Mä en voi uskoa, että me ei saada voittajaa 3 kaupungilla minimissään. Tai kenties joku on siellä löytänyt 3, mutta haluaa löytää sen 4. Ai ai ai. Mitä nyt tapahtuu? Viimeinen tarjous on annettu. Tää on nyt loppu. Loppu on lähellä. Eli monta kaupunkia oot onnistunut löytää? Se on mun kysymykseni. 3 kaupunkia on minimi. 5 on maksimi. Mikä tahansa vastaus vaihtoehdoista käy, kunhan se tulee nyt. Ai ai, mikä maanantai. Mahdoton maanantai. Onko tää todellakin mahdoton? Eikö saada 3? Tiedättekö mitä? Viimeinen mahdollisuus, viimeinen tarjous ja tietokilpailu on päättymässä. Kyllä, mä en voi enää vaikuttaa mihinkään. Mä oon yrittänyt täällä kinuta ja valittaa tästä tehtävästä. Ja nyt tuotanto, valitettavasti me ollaan siinä pisteessä, että teidän on nyt tässä kohtaa pakko valmistella ne vastaukset. Nimittäin tietokilpailu päättyy, meillä ei ole aikaa hukattavaksi, kohta me katsotaan ne vastaukset. Niin tai näin, ne tulee selviämään aivan tuota pikaa. Tietokilpailu päättyy. Ja tuotanto sanoo, että hetken kuluttua katsotaan kyllä vastaukset. Kyllä, kyllä. Se me katsotaan. Käy miten vaan, niin se tulee selviämään. Mutta se, mitä mä totta kai toivon, on se, että me saadaan voittajalinjalle arvanostanut henkilö, joka on löytänyt minimissään 3 suomalaista kaupunkia täältä. Ja nyt mä jännitän, että kuka päättää meidän tietokilpailun ja millä vastauksella. Saadaanko kuulla 3, 4 vai 5 kaupunkia? Mitä sanot? Minimissään 3, maksimissaan 5, mutta nyt. Tietokilpailu päättyy. Missä on voittaja? Hei tuotanto, oottakaa vielä. Älkää vielä näyttäkö niitä vastauksia. Mä luulen, että siellä on varmasti joku nyt hoksannut, että ahaa, siellä on tarjouksia enemmänkin. Joku on sieltä tulossa linjoille päin. Tietokilpailu päättyy.
Mut tuotanto, ei, älkää vielä näyttäkö. Okei, viimeinen mahdollisuus, juu. Viimeinen mahdollisuus olla voittaja Arpa viikon ensimmäisessä lähetyksessä. Ai että, mikä lähetys on taas ollut. No onhan ollut mukavaa, kyllä. Vaikka ehkä tämä ei nyt ole ihan oma suosikkitietokilpailu, mutta sinä tiedät miksi. Koska on siinä huono. No niin, toivottavasti joku on hyvä. Ja on löytänyt 3, 4 tai 5 kaupunkia. Viimeinen mahdollisuus voittaa 300, 500 tai 700 euroa. Se on tässä ja nyt. Eli mikä tahansa vastaus vaihtoehdoista kelpaa, kunhan se saadaan tänne nyt. Tietokilpailu päättyy. Tämä on viimeinen mahdollisuus. Ja mulla alkaa nyt vähän toivo hiipumaan nimittäin. Aika on loppumassa. Tuotanto sanoi, että siellä on valmisteltu vastaukset, eli me nähdään ne joka tapauksessa hetken kuluttua. Mutta mä toivon, että me nähdään ne sillä tyylillä, että joku arvanostanut henkilö ensin kertoo vastauksensa. Kuka tän nyt ratkaisee? Kaikki on vielä mahdollista. Alkaa olemaan kyllä kieltämättä hoppu, sitä mä en kiellä. Jos oot löytänyt 3, 4 tai 5 kaupunkia, äkkiä mukaan havittelemaan pottia. Mikäs potti me laitetaan tänään jakoon? Onko se 300, 500 vai 700? Ja kuten huomaatte, 3 on ainakin mahdollinen. Mäkin löysin 3. 3 on mahdollinen, eli jos sä oot nyt löytänyt 2 pinnistä, oo sinnikäs, kokeile vielä. Ja tiedättekö mitä? Ohjelma on myöskin päättymässä. Kyllä, ohjelma on päättymässä, tietokilpailu on päättymässä. Viimeinen mahdollisuus on tässä. Viikon ensimmäinen lähetys alkaa lähestymään loppuaan. Ja nyt on sitten enää sinusta kiinni, että mitenkä me tämä täällä päätetään. Joo, en mä oikeastaan voi enää vaikuttaa. Mitä mä voin tehdä enää? Ollaan saatu upea 700 euron potti pääpotiksi. Sitten ollaan saatu vielä tarjous 3 ja 4 kaupungista. En voi oikeastaan enää mitään muutakaan tehdä. Minun kädet on tässä kohtaa sidottu. Toivottavasti sinun kädet ei ole. Pystyt sieltä ottamaan puhelinta käteen. Niin. 700 euroa on nyt lahjakorttipottina. Se on se meidän pääpotti. Tokikin 300 ja 500kaan ei ole lainkaan huono potti. Eli jos tiedät ne 3, niin silläkin kannattaa ehdottomasti lähteä mukaan sitä 300 euroa havittelemaan. Kenties samalla arvalla tulee joku mukava arpajaisvoitto. TV-kotiteatteri muun muassa. Siitähän sitä sitten kelpaisi arpaohjelmaakin katsoa. Joka muuten päättyy aivan, kuulkaa ihan kohta. Mun kysymys enää tässä kohtaa on se, että paljonko rahaa pistetään jakoon lahjakortin muodossa. Meillä on nimittäin ohjelma päättymässä, tietokilpailu päättymässä, mutta potit on jakamatta. Eli mitenkä aiot nyt sitten toimia? Jaha, me saatiin sieltä kello. Se kertoo sen ajan, mikä meillä on enää jäljellä. Eli minuutti ja 10 sekuntia. Ei ole paljon. Se ei ole paljon se. Se menee ihan kuulkaa hetkessä vaan ohitte. Eli nyt, kun meillä on viimeinen minuutti jäljellä tietokilpailua, niin kokeile vielä. Älä häirinyt kellosta. Mä voin huudella täältä aikaa vähän missä mennään. Keskity sinä tähän tietokilpailuun pinnistä, että löydät minimissään 3 suomalaista kaupunkia. Ja sitten saman tien mukaan. Nyt alkaa olemaan jo kiire. Kyllä. Ai. 35 sekuntia jäljellä. Nyt jos juuri tulit kanavalle, niin mukava kun löysit paikalle. Tervetuloa mukaan, mutta tiedätkö, auttamattomasti mä nyt luulen, että sä oot myöhässä. Nimittäin 23 sekuntia näyttää kello. Meillä on ohjelma päättymässä, tietokilpailu päättymässä, viikon ensimmäinen arpa.fi päättymässä. Ja nyt on jännä tilanne. Miten me se päätetään? Toki, jos sä oot todella näppärä, niin sit sä pystyt löytämään tuolta 3 kaupunkia 5 sekunnissa. Jos siihen pystyt, niin hattua nostan.
Ja sitten ei muuta kuin puhelinta käteen. Nimittäin kello on nollilla. Nyt on vielä hetki aikaa. Mutta vain ja jos sulla on vastauksia. Tietokilpailu päättyy. Ohjelma päättyy. Joten vastaus tarvitaan nyt. Viimeinen mahdollisuus olla meidän maanantain voittaja. Viimeinen mahdollisuus. Mikä tahansa vastausvaihtoehto. 3 kaupunkia, 4 kaupunkia tai 5 kaupunkia pinnistä, koska mä en halua päättää meidän viikon ensimmäistä lähetystä ilman voittajaa. Nyt on upeat potit jaossa. Puhutaan 300, 500 ja 700 eurosta. Mikä näistä on se, mihin sinun tietosi ja taitosi riittää tällä kertaa? 300, 500, 700. Jännä tilanne, ai että. Mä tarviin vastauksen nyt. Ai, mä sanon. Nyt mennään ihan viime hetkiä. Ei oo totta. Aikaa meillä nimittäin ei oo enää. Tarvitsen vastauksen nyt. Kuka ratkaisee meidän tietokilpailun? Koska ohjelma on päättymässä, niin totta kai tietokilpailu päättyy siinä mukana. Kyllä. Me ei tulla huomenna jatkamaan tätä. Silloin on jotain ihan muuta. Oi. Nyt menee jännäksi. Nyt menee todella jännäksi. Ohjelma on päättymässä. Kyllä. Siellä tuotantokin jo hätyyttelee korvanapissa, että nyt todella vedään viimeisiä. Kuka sitä nyt ratkaisisi? 3 kaupunkia, 4 kaupunkia vai 5 kaupunkia? 300, 500 vai 700 euroa? Ei ole totta. Mä tarvitsen vastauksen nyt. Täällä ollaan. Vieläkin. Arvanostunut henkilö saapuu linjoille. Heippa, kerro heti vastaukset, ettei vaan aika lopu kesken. Joo. No, Turku, Sinki, Imatra, Espoo ja Kokkola. Ui, sieltä tuli 5. Nyt me tarkistetaan ne. Ja ne meni aivan täydellisesti oikein. Aivan ihanaa. Sulle lähti sinne 700 euroa lahjakorttina. Kuka siellä olikaan? Hirttäväni. Aivan mahtavaa, kun olet mukana. Miltä nyt tuntuu? 700 tuli tiedolla. No niin. No sehän oli ihan hienoa. Aivan mahtavaa. Oliko vaikea? No kyllä. Sitä piti kyllä. Katsoa, mutta sitten se selvisi. Ja aivan upeeta, että löytyi ne kaikki vaaditut 5. Kiitos, että olit mukana ja vielä kerran onnittelua. Ja kiitos hei kaikille muillekin, jotka olitte tänään mukana. Me jatketaan sitten huomenna 11.30.